helppoa ja mä pelaan laitahyökkäjänä. Mä tulin alun perin kokeilemaan jenkkifutista kaverilta. Se sanoi mulle, että tää on hauskaa touhua. Ja omasta mielestä jenkkifutiksessa on parasta se tiimityö ja kaikki palloilut. Nimi on Sebastian Ahonen ja mä pelaan puolustuksen takakenttää. Mä päätin tulla kokeilemaan tätä lajia, kun mä katson telkkarista NFL:n pudotuspelejä, se näytti kivalta. Tässä lajissa tarvii terävän pää, pitää tietää paljon asioita ja sitten kipua pitää kestää. Kovaa kontaktia tulee koko ajan. Paremmaksi Joona hyökkäyksen puolustuksen nimessä. No siis kaveri suosittelee, että tää voisi olla laji. Se on nyt jäämättä, tää laji on aika fyysinen. Ja sit se, että saa vetää ihan täysillä päin. Ja mun mielestä laji sopii sellaiselle henkilölle, ketkä tykkää fyysistä, on tosi kilpailuhenkilö. Emil Mannermaa ja pelaan pelirakentaja. Mä kaipasin semmoista lajia, jossa on vähän kontaktia ja muuta semmoista. Mut yllätti tässä lajissa se, että tässä on aika paljon strategioita ja tarkkaan suunniteltu kaikki. Aleksi ja mä pelaan laitahyökkääjää. Mä kuulin, että Jyväskylässä pelataan amerikkalaista ja sitten mä aloitin siitä. Mut sai jäämään amerikkalaisen jalkapallon uudet kaverit ja se meininki mitä tällä tehdään. Mä vaan tykkään siitä, että pelaaminen on niin intensiivistä ja semmoista räjäkästä. Kira Jääskä ja Laimerkeli. Isoveli on pelannut, niin sitä kautta kokeilemaan. Täällä on kivoja tyyppejä, täällä on hyvä meininki. Mä pelaan, koska tää on niin törkeä siistiä. Onni Torppa ja mä oon tää hyökkäyksen ja puolustuksen linjassa. Mä aloitin amerikkalaisen jalkapallon, koska mulla ei ollut sillä hetkellä mitään harrastusta ja mä ajattelin, että mun täytyisi liikkua enemmän. Tässä oikeesti ottaa kontaktia voi ottaa toiseen jo ja se on hienoa. Kun mä oon niin isompi kuin nämä muut, niin mä pärjään. Ei nää isot tyypit mua pelota, koska tää touhu on niin siistiä. Tää on ihan sairaan siisti. Ihan sairaan siisti. Kolarointi on ihan parasta jenkkifutiksessa. Tää sopii just sulle. Hyvän näköistä touhua. Me likes. Kolmannen kick ass. Yes!